Moikka moi, Indigo Ilves Tarotista. Tänään on 28. huhtikuuta 2021 ja tämä on ilmaelementin eli kaksosten vaan ja vesimiehen luento toukokuulle. Niin kuin aina universumi ei ole ihmisten keksimää aikaa. Tämä voi olla toukokuulle tai kesäkuulle tai tämä on voinut jo tapahtua. Ja ota viestit, mitkä resonoi, jätä loput. Sä tiedät, mitkä viestit on sulle. Ja jos tää viesti ei tällä kertaa kolise, niin kato sun kuun nousevan ja Venus-elementin luennat. Siellä voi olla tällä kertaa sanomaa sulle, jos sä et vaikuta sun aurinkomerkissä tällä hetkellä. Mutta katsotaan, mä käytän tätä mun uutta pakkaa, B-lehtipakkaa. Tealy Fortune Cards. Näitä on aivan helvetisti. Tätä on ohuesti hankala sekoittaa, mutta katsotaan tästä alkuun pari viestiä. Mun ilman kaisille. Kaksoset, vaaka, vesimies, aurinko, kuu, nousu, Venus. Mitä viestejä meillä on mun ilman kaisille? Toukokuulla 2021. All right, me saatiin tikkaat. Letter. Climbing towards success. Kiipeämässä kohti menestystä. Ja peacock, eli riikin kukko. Beware of great pride. Ja marriage. Avioliitto. Eli tikapuuta pitkin taivaaseen kohti menestystä askel kerrallaan. Tämä on luottamista siihen universumiin, luottamista siihen, että kande ottaa joskus riski ja hypätä narrina sieltä kielekkeeltä tai ottaa se hyppy sinne tuntemattomaan. Ja tosiaan luottaa siihen, että vaikka mä en näkään ihan vielä, että mitä sitä tikkaitten loppupäässä on, niin se on, tai luotat siihen, että vaikka sä et näe, niin se on jotakin sun parhaaksi, jotain parempaa, mitä sä oot ehkä voinut joskus haaveillakaan. Riikin kukko varoittaa ylpeydestä, ylimielisyydestä. Jos sä satut menestymään tai tekemään tai toimimaan joskus paremmin kuin joku muu, niin älä anna nousta kusehattun. Kuka ei tykkää kusihatuista? Se, että sä blokkaat tikkaille pääsyn muilta ihmisiltä, niin sä tuut kyllä tippumaan itsekin sieltä tikkailta alas. Että jos itse päässyt sinne tikkaille, niin mieluummin ojenna käsi alhaalla tuleville ja auta niitä pääsemään sinne yhtä korkealle kuin sä, missä säkin oot. Auttamalla toisia sä autat myös itseäsi. Tämä energia tulee aina takaisin ja palkitsemaan sua. Ja avioliitto. Joillekin tämä on ajankohtainen. Avioliittoon tai syvempiin sitoumuksiin liittyvät asiat. Hyvässä ja pahassa. Joillekin tämä voi meinata avioliiton purkautumista. Riitoja avioliitossa. Toisaalta tässä on nämä tikkaat. Niin ehkä asiat lähtee sutviutumaan, ei se ole sana. Lutviutumaan ja sujumaan on yhdessä sutviutumaan. Ehkä asiat lähtee sujumaan yhteistyöllä, pikkuhiljaa, askel kerrallaan. Mutta se kusi pois sieltä hatusta. Katsotaan sitten perustarotti. Mä käytän tätä mun ihan ensimmäistä rahjentunutta klassinen tarot pakkaa. Mä luen tästä pelkästään oikein päin, en käänteisiä ollenkaan. Mitä viestejä mulla on välitettävänä ilman kaisille? Vaaka, vesimies, toukokuulle 2021. Käyttäkää mun kanavana välitettävänä viestejä. Ilman elementti, toukokuulle,
No sitten meillä on pakan pohjalla lanttien 7. Sitten meillä on lanttien kuningas, rakastavaiset ja maagikko. Tosiaan rakkauteen liittyvää täällä varmasti on joillekuille. Pakan pohjalla tämä teidän pääenergia lanttien 7, eli vähittäistä etenemistä, kärsivällisyyttä. Hidasta, mutta varmaa etenemistä parisuhteen rakkauden tasalla, tai tämä voi olla myös työ tai joku projekti, ota miten resonoi, mutta vähittäistä etenemistä, sillä sä näet pikkuhiljaa, kun sä oot istuttanut nämä siemenet ja ne lähtee itämään, kun se nousee pikkuhiljaa se vihreä juttu sieltä mullasta, niin sun pitää kastella sitä kärsivällisesti, antaa sille valoa, pitää siltä huolta, jutella sille ja laulaa sille paikka. Pitää huolta ja kiinnittää se katse sit siihen palkintoon, eli niihin hedelmiin tai siihen banaaniin, mitä sä nyt vaikka tulet syömään sieltä. Ja muistaa, että ne banaanit ei tule siihen puuhun tai siihen siemeneen samana päivänä, kun sä oot istuttanut ne. Kärsivällisyyttä, koska maaperä on kuitenkin hedelmällinen tälle sun tilanteen kasvamiselle. Lanttien kuningas maa-elementin energia, sä voit olla tekemisissä häränneitsyen tai kauriin kanssa, tai sulla voi olla vahvana omalla kartalla, tai voi olla olematta. Mutta tämä meinaa tätä päämäärätietoisuutta. Hän tietää, mitä hän haluaa, ja hän sen saa. Hän on lojaali, luotettava, vakaa ja turvallinen. Hän haluaa pitkäaikaisia tuloksia. Hän ei ehkä liiku niin nopeasti kuin toivois, mutta sitäkin varmemmin. Ja pysyvämpiä nämä tulokset on. Lanttien kuningas, hän on niin kuin, hänellä on paljon vaurautta, rikkautta antaa vaikka muille. Ehkä työrintamalla, ehkä just koti- tai perherintamalla. Voi mennä myös taloutta tai niin kuin rahaa tilannetta muutenkin, että hyvin hyvältä näyttää, pikkuhiljaa portata ylös. Ja rakastavaiset, kaksosen energia, teidän omaa energiaa. Täällä oli tämä avioliitto, tämä meinaa rakkautta, syvää rakkautta sielujen välistä yhteyttä, sielujen yhteen sulautumista. Jos olet tekemisessä maa-elementin kanssa, koska tämä tuli tähän, maa-elementille tuli myös rakastavaiset. Tai jos sulla on maa-elementtiä kartalla itselläsi vahvana, niin käy katsoa myös ihmeessä sekin. Mutta tämä on myös joku valinta, mikä täytyy tehdä sydämestä tulevaisuuteen liittyen. Joku ajelee ruohonleikkurilla. Sydämessä tehtyä valintaa pitkällä aikajänteellä. Joku haluaa nähdä tuloksia, joku haluaa sijoittaa, mä kuulen tämän sanan sijoittaa, sijoittaa johonkuhun tai johonkin silleen, että se kantaa hedelmää tulevaisuudessakin ja pitkään. Suhde, projekti tai työ. Ja maagikko sanoo, että tähän on kaikki tarpeelliset työvälineet olemassa. Sulla on kaikki, mitä se vaatii, nämä kaikki elementit olemassa. Maagikko luo elämästään just sen näköistä, kun se haluaa, ja hän tietää, että hän pystyy luomaan. Hänellä on tietotaitoa, halua, kipinä ja myös tämä tunneajattelu. Nämä on kaikki silleen täydellisessä balanssissa. Kaikki elementit toimii yksin. Että hän saa sen
rikkaan, vauraan, turvallisen, vakaan valtakunnan. Mitä kohti hän on menossa? Voi liittyä avioliittoon joillekin varmasti, mutta yleensäkin tästä tulee myös tämmöisiä työvipoja, koska nämä tikkaat, just yleneminen mahdollisesti joillekin, eteneminen uralla. Mutta askel kerrallaan ja varo sitä kusta siellä päässä. Se ei ole kusen paikka olla nimittäin se pää. Tämä ei välttämättä ole sun, ei tarvitse vetää hernettä nokkaan. Tämä voi olla myös joku ihminen sun elämässä, joku ylimielinen ylpeä sille, joka yrittää blokata niitä tikkaita muilta. Tarkennellaan sitten lanttien kunnossa. Kuningas. Oho, vau! Oho, vau! Rakastavaiset. Se heitti hieno poltin. Oho. No joo. Lanttien kuninkaan tarkenti. Lanttien kuningatar ja sauvojen ässä. Meillä on perfect match, eli match made in heaven, lanttien kuningas ja kuningatar. Tämä ei tarkoita, että teidän pitäisi molempien olla niin kuin maa-elementtiä tai samaa elementtiä ylipäätään, mutta nämä on toisilleen sopivat partnerit, kumppanit. Tämä edelleenkin voi olla vaikka työkumppanuus, joku kenen kanssa teillä on samanlaiset maalit, samanlainen tapa edetä ja tehdä, työskennellä. Ja samat asiat, mitä te haluatte saavuttaa työrintamalla. Ja täällä on sitten tämä upea kipinä, upea idea, inspiraatio, mitä te lähdette yhdessä toteuttaa. Rakkaudessa tämä on yhteen sopiva sielun kumppanuus tai joku kaksosperhana. Miksi mä aina pudotan tuon kortin, mä puhun niin kauniisti ja sitten perhana. Yhteen sopiva kaksosliekki, sielun kumppanuusenergiaa. Ja te tulette hallitsemaan tätä teidän pysyvää runsasta valtakuntaa yhdessä. Tämä voi hyvinkin liittyä oikeasti perheeseen, jatkuvuuteen, joka tapauksessa perintöön, perinteisiin, kotiin. Tulee mieleen joillekin niin kuin oma kotitalo, missä te kasvatatte oman ruuan jotkut teistä. Mutta joku tämmöinen hyvin niinku maanläheinen kuitenkin. Ja täällä on just tämä sauvojen ässän luoma siunaus, tämä kipinä, intohimo, halu tehdä, halu luoda, halu kasvattaa. Täällä on tosiaan tämä maa-elementti vahvana, sulla voi olla tekemistä maa-elementin kanssa. En pakota. Sitten täällä on myös tulielementti, rakastavaiset tarkempi sauvojen lähetti, jousimies, oinas. Leijona. Tämä on just tätä tällaista freesiä, nuorekasta energiaa. Sauvoja lähetti, hän tuo aina hyviä uutisia. Mutta hänellä on tämä sauvojen ässä. Se idea on olemassa, tai se halu, se kipinä. Ja sauvojen lähetin alulla se lähdetään myös niin kuin istuttamaan, viemään sitä eteenpäin. Tämä on tosi niin kuin inspiroivaa, palavaa. Halutaan tehdä, halutaan toimia, halutaan oikeasti luoda. Tämä on tosi sellainen niin kuin nuorekas freesi. Mä taisin sanoa tätä tuossa maa-elementin luennossa kanssa. Joku sellainen tosi raikas energia tästä tulee. Ja tämä valinta, joka jonkun on tehtävä mahdollisesti, joku voi odottaa hyviä uutisia. Joku voi odottaa hyviä uutisia, koska sauvojen lähetti tuo myöskin hyviä uutisia ja tuo viestejä. Hyviä uutisia, positiivisia uutisia. Jotain, mihin sä haluat tarttua ja lähteä viemään eteenpäin. Tämän ankas ihan joillekin, mutta joillekin tämä on hyviä uutisia lapsista, koska täällä voisi olla lanttien kuningas ja kuningatar, se voisi niin kuin
vanhemmuutta. Lähetit voi edustaa joskus lapsia. Kastavaiset jotain hyviä uutisia lapsesta, lapsilta, lapseen liittyen. Ja maagikon tarkenti sauvojen kakkonen. Eli tätä valintaa. Valinnan paikka minne mennä. Maailma on oikeasti auki. Vaihtoehdot on loputtomat, että mihin suuntaan mennä tai miten jatketaan. Ja miten pistetään se oma luovuus tai se kipinä, se intohimo, mikä täällä on, niin miten se pistetään parhaiten niin kuin töihin. Täällä on hirmu vahvasti tämä jotenkin, että sä itse oot nyt sellaisessa paikassa, että sä itse oot, siis me kaikki luodaan meidän oma todellisuus ja tulevaisuus niin kuin tälleen, mutta jotenkin tämä tietoisuus sulle, että sä itsekin hiffaat tämän ja hiffaat tämän vallan, mikä sussa on, mikä meissä kaikissa on, mutta jotenkin tämä tietoisuus siitä, ymmärrys, että mä ihan oikeasti pystyn menemään minne vaan, tekemään mitä vaan ja niin kuin itse luomaan sen, manifestoimaan nämä asiat ja sen elämän niin kuin mä oon halunnut. Mutta ei juosten kuussa, tämä on kuitenkin, tämä vaatii kärsivällisyyttä, tämä lanttien seiska on kuitenkin täällä pakan pohjalla, eli tämä on hedelmällinen maaperä ja se alkaa tuottamaan satoa, sä näet pikkuhiljaa tai tulet näkemään edistymistä. Ehkä jo niin kuin tässä toukokuun alussa olet ehkä huomannut jo tähän mennessä. Sä huomaat edistymistä, mutta kärsivällisyyttä pitää olla vielä matkaa siihen lanttien kymppiin tai lanttien kuninkaan ja kuningattaren asemaan, että se valtakunta on olemassa. Mutta tämä on näitä pieniä rajapyykkejä edistyksen havaitsemista ja se taas antaa lisää intoa ja haluja tahtoa viedä sitä vielä eteenpäin. Ja just tämä luominen, että sä pystyt itse sen luomaan. Mutta valinta. Valinta on täällä tärkeä. Avioliitto. Ehkä joku päättää kosia. Ehkä joku päättää kihlata. Tai jos et ole tällä hetkellä suhteessa, niin mahdollisesti tämä on sauvojen lähetys, se voi mennä jotakuta uutta ihmistä, joka on niin kuin avioliittoainesta. Ja sen tulee kyllä huomaamaan sitten ihan heti. Mukava katsoa mukavia kortteja. Mä katson tähän loppuun vielä keijupakasta. Keijupakasta teille vikoja viestejä. Ilman kavisille. Kaksoset vaaka, vesimies, toukokuulle 2021, aurinko, kuu, nousu, Venus, mitä ohjeita, viestejä, neuvoja. Ilman elementille. Edistymistä, etenemistä. Joillekin tämä oikeasti liittyy ihan varmasti tuota niin kuin urakehitykseen. Ylenemistä tulee hyvin vahvasti. Me saatiin Tree of Spring, eli sauvojen kolmonen, ja Dreamer, eli tämä on narri. Tämä on sitä narrin energiaa, kun mä puhuin siitä hyppämisestä. Leap of Faithin ottaminen. Ja sauvojen kolmonen meinaa just näitä merkkipaaluja, sitä, sä saat krediittiä, sä tuut näkemään, tai saamaan esimakua, että tässä sun projektissa tai liitossa tai mikä tämä on, se alkaa kantaa pikkuhiljaa sitä hedelmää, sä tuut saamaan niitä maistiaisia siitä. Tämä meinaa manifestoimista, oman elämän luomista, seuraavia askeleita.
tulevaisuuden varalle. Ja tämä just meinaa uutta alkua. Tämä on just sitä freesiä, ihanaa, raikasta energiaa. Luota, että siellä tikkaiden päässä on kultaa, mitä se nyt sitten sulle on, se sun päämäärä, mitä kohdissa olet ollut menossa. Vaikka sä et näkään ihan heti, mitä siellä on, niin luota, että ne kantaa ja luota sun sielun polkuun sekä universumiin että henkioppaisiin, että sä oot oikealla tiellä. Kertokaa, mitä mieltä olitte luennasta. Toivottavasti se kolisi mahdollisimman monelle. Jättäkää peukkuu ylöspäin, tilatkaa kanava. Kohta meillä olisi tonni tilaajaa täynnä, ja kun se tulee, niin sitten tulee vähän isompi arvonta teidän kaikkien tilaajien kesken. Mua voi tilata kanssa, seurata Instassa ja Facebookissa Indigo Ilves Tarot. Ja jos sua kiinnostaa yksityinen luento, niin ohjeet siitä löytyy tuosta alhaalta. Ja joo. Kiitos kaikille ihanista kommenteista ja tuosta ja tsempistä. Ootte mulle kauhean rakkaita ja me nähdään taas pian. Moikka!